Lomarengas on suomalainen lomamökkien markkinointiin ja välitykseen erikoistunut yritys, jonka historia ulottuu aina vuoteen 1967. Yhtiön toimialana on yksityisten ja yritysten omistamien mökkien markkinointi, myynti ja vuokraaminen edelleen. Lomarengas on vuokramökkien ja hiihtokeskusmajoituksen markkinajohtaja Suomessa. Lomarengas on aikanaan perustettu palvelemaan yksittäisiä mökinomistajia. Ja ajatuksena on, että he saisivat helpommin heidän mökkinsä markkinoille ja laajempaa tietoisuutta. Mökinomistajien ja kuluttajien toimintatavat on muuttunut tosi paljon viime aikoina ja siihen syynä on tietysti internet, jossa on todella helppo saada oma asiansa esille ja siellä on myöskin helppo löytää etsimänsä. Lomarenkaan tehtävä on tietyllä tavalla olla tässä muutoksessa mukana. Meillä pitää olla oikeasti tulevaisuudessa vastaus kysymykseen, että mihin lomarengasta tarvitaan. Huttusen Pekka yhdessä palaverissa tokasi, että ne on mökin omistajat, jotka on halunnut, että tämmöinen yritys on olemassa. Näinhän se on. Lomarenkaan missiona on tuottaa taloudellista arvoa palveluntuottajilleen sekä olla helppo ja luotettava matkailutuotteiden ostokanava asiakkailleen. Yrityksen tulevaisuuden visiona on vahvistaa asemaansa Suomen merkittävimpänä vuokramökkien jakelukanavana. Sen toimialueena on palvella suomalaisia ja Suomeen saapuvia matkailijoita. Lomarengas valmistautuu tulevaisuudessa toimimaan matkailubisneksessä myös maan rajojen ulkopuolella. Kyllä me halutaan tietysti säilyttää asemamme mökkivuokrauksen markkinajohtajana, mutta se ei välttämättä tulevaisuudessa riitä, vaan kyllä me pitää miettiä myös laajentumista ja myöskin hakea kasvua kansainvälisiltä markkinoilta. Lomarenkaan yritystoiminnan selkärangan muodostavat arvot, joita ovat itsenäisyys, vastuullisuus, avoimuus ja luottamus. Vaan mitä ne yritykselle merkitsevät? Meille itsenäisyys on tärkeä asia ja sen me halutaan säilyttää. Se luo henkilökunnalle turvallisuutta, se antaa toiminnallisen ja taloudellisen riippumattomuuden ja Lomarenkaassa me voidaan ja halutaan itse päättää tulevaisuudesta. Lomarengas on vastuullinen toimija. Me halutaan pitää huolta maineestamme. Avoimuus on meille tärkeä asia. Mä uskon, että rehti vuorovaikutus henkilökunnan ja kaikkien sidosryhmien kanssa johtaa siihen parhaaseen lopputulokseen. Teemme mitä lupaamme. Meille on tärkeää, että Lomarenkaan sanaan voi luottaa. Lomarenkaan vuokrakohteet ovat tunnettuja laadusta, hyvästä varustetasosta ja ystävällisestä isäntäväestä. Asiakkaan on helppo saapua kohteisiin ja lomailu on vaivatonta. Eli miksi Lomarengas on sopiva meille? No sen takia, kun se on niin helppo. Siis se niiden nettisivu on ihan käsittämättömän helppo. Sieltä näkee ihan suoraan, että milloin mikäkin mökki on vapaana, milloin se on varattu. Ja sitten se varausjärjestelmä on vaan niin helppoa. Lomarenkaan varausjärjestelmä pitää sisällään yli 3000 mökkiä tai lomahuoneistoa ympäri Suomen. Käyttäjäystävällisen sivuston ytimenä toimii tehokas asiakkaan valintoihin perustuva hakukone, joka nopeasti tarjoaa juuri asiakkaan toiveisiin sopivia vaihtoehtoja. Järjestelmä tietää kunkin mökin ajantasaisen varaustilanteen, jolloin erillisiä tiedusteluja kohteista ei tarvitse tehdä. Mökin lähellä vaikka golfkenttää tai laskettelurinnettä, niin sieltä pystyy valitsemaan, että se erottelee ne hyvin. Tietää mihin mennä ja tietää, että se on just sitä mitä tilaakin. Mökin vuokraaminen on myös pieni ympäristöteko ja tämän yhä useammat asiakkaat kokevat tärkeäksi. Kotimaan matkan hiilijalanjälki jääkin usein merkittävästi pienemmäksi kuin ulkomaanloman ympäristövaikutukset. Niin ja sitten kun mekin ollaan tämmöisiä ympäristöystävällisiä ihmisiä ja kuljetaan bussilla ja tykätään siitä, että kierrätetään ja kaikkea, niin sekin on mun mielestä hyvä, että tämä on kuitenkin niin ympäristöystävällistä. Se yksi mökki ei ole tyhjiltään puolta vuotta, vaan että sitä oikeasti käytetään. Niin se on mun mielestä tärkeää. Niin, siis tuntuu siltä, että on oikeasti mökki joka paikassa, koska jokainen mökki on aina hirveän sympaattisen näköinen ja se vaikuttaa ihan omalta kodilta, kun sinne menee. Eli ei ole semmoista velvollisuuden tunnetta, että no niin, nyt me mennään sinne samalle Keitelerannan mökille, mikä me ollaan omistu 27 vuotta, vaan oikeasti sulla voi olla mökki
Pohjois-Suomessa tai Etelä-Suomessa tai Karjalassa tai se niin kuin Itä-Länsi, kaikkialla voi olla oma mökki. Ehkä Lomarenkaan kautta on tajunnut sen, että ei tarvitse oikeasti ostaa omaa mökkiä, vaan että sulla voi olla monta niitä mökkejä. Vaikka Lomarenkaan perustuote on alusta lähtien pysynyt samana, on teknologian ja välineiden kehitys näkynyt voimakkaasti yrityksen toiminnassa. Muutokset ovat vaikuttaneet toimintamalleihin, mihin on oltava valmis myös tulevaisuudessa. Internetin tuleminen oli valtava muutos Lomarenkaalle ja vuonna 2002 tuli ensimmäinen online-varaus ja siitä lähtien niin kehitys on ollut hyvin nopeata. Ja markkinointipuolella se on näkynyt siinä, että perinteiset menetelmät ja jakelukanavat on oikeastaan kaikki jäänyt pois. Ei ole enää painettuja esitteitä esimerkiksi. Ja tuo kauppa on siirtynyt nettiin. 95% asiakkaista hakee tietoa mökeistä internetistä ja 80% tekee varauksen netissä. Lomarengas on voimakkaasti läsnä netissä tänä päivänä. Käytetään Googlea tosi paljon, ollaan Facebookissa. Satsaukset on isoja ollut sillä suunnalla. Nappasko taimen reissussa? Sen sai mitä jakso kiskua. Inarissako se paikka on? Inarissa. Meillä on mökki siellä. Oli muuten erinomaisen hyvä kalapaikka tuolla saaristossa Naantalin liepeillä. Pari kertaa sain uistinta kokeilu. Ai Naantalissa. Meillä on mökki siellä. Varaa mökkisi helposti netistä. Lomarengas.fi. Mökin omistajien on varmasti aika vaikea nähdä ja tajuta sitä panostusta, minkä Lomarengas nettimarkkinointiin laittaa. Me käytetään vuositasolla yli 1 miljoonaa euroa markkinointiin, josta reilusti yli puolet käytetään internetissä. Ja siellä me ollaan lähinnä läsnä silloin, kun tietoa haetaan. Jos mökinomistaja itse ei hae tietoa Googlesta, niin eihän se näekään tätä mainontaa ollenkaan. Siinä saattaa tulla jopa semmoinen olo tai näkemys, että nyt ei mainosteta enää ollenkaan, kun perinteinen media, massamediat, niin kuin telkkari tai sanomalehdet, niin on jäänyt vähemmälle. Henkilökunnalleen Lomarengas haluaa olla arvojensa mukainen. Avoin ja luotettava työnantaja, jonka kaikilla työntekijöillä on työssään hyvä ja turvallinen olo. Mielestäni se on viihtyisä, koska olen viihtynyt täällä jo 20 vuotta. Eli on kiva tulla töihin, jokainen päivä on vähän erilainen ja työkaverit ovat mukavia. Minäkin olen viihtynyt talossa jo 26 vuotta, että ei se nyt ihan huono voi olla. Sanotaan näin. Täällä on ollut kiva tehdä töitä ja näin pitkän rupeamaan kun on tehnyt, niin siihen on mahtunut kaikenlaista. Ja valtava muutos on tapahtunut tietenkin ympäristössä ja on koetettu pysyä siinä mukana sitten. No ensimmäisenä minulle tulee mieleen hyvä työterveyshuolto, koska on ikääntyviä ihmisiä ja me olemme kaikki niin iloisia siitä työterveyshuollosta. Ja on meillä sitten pikkujoulumatkoja ja koulutustilaisuuksia ja muuta, eli ollaan yhdessä ja niin kuin, koko konserni kerrallaan kokoontuu, niin se on kyllä vaihtelua. Palveluntuottajilleen, mökkien ja huoneistojen omistajille Lomarengas tarjoaa maan kattavimman asiakaspotentiaalin, tehokkaan varausjärjestelmän sekä valtakunnallisen markkinoinnin. Niin, jos nyt ajattelee, että mä vaikka punnitsisin, että vuokraanko mä itse, käytänkö mä kumppania apuna, niin ei mun nyt tarvitse kovinkaan paljon miettiä. Lomarenkaalla on valmis asiakaskunta, mistä mulla olisi semmoisia tuhansia, kymmeniä tuhansia kontakteja ympäri maailmaa. Sitten myöskin se, että ne hoitaa kaiken mun puolesta. Eli tämä on täysin niin kuin automaattisesti hoituu varausprosessi kokonaan ja mökkihuoltajan kanssa kommunikoivat keskenään. Eli mun ei tarvitse olla millään tavalla mukana siinä itse toiminnassa. Ja kun mä teen ammatikseni muita asioita, eli en täyspäiväisesti vuokraa mökkejä ja mä asun etäällä mun mökistä, niin mulla ei ole aikaa eikä mahdollisuutta keskittyä siihen
Niin sen takia tietenkin kun haluan kumppania, Lomarengas on ehdottomasti ykkönen tässä. Mulle on ihan hirveän tärkeää, että mun kumppani on 100% luotettava. Kantaa vastuun asiakkaista ja sitten samaan aikaan myöskin kun sieltä tulee rahaliikennettä, niin mä voin luottaa ihan täysin, että rahat tulee tilille. Mun ei tarvitse vaivata päätä ollenkaan siinä, vaan täysin automaatti mun näkökulmasta ja sehän on ihan erittäin hieno. Lomarengas tarjoaa mulle avaimet käteen palvelumalli. Ja mikä on huolettomampaa ja vaivattomampaa kuin tämmöinen malli. Eli mä katson, että miten tilauksia tulee ja miten rahaa tulee tilille, mikä sen mukavampaa. Lomarenkaan tehtävänä on tuottaa osakkeenomistajilleen taloudellista lisäarvoa. Yhtiömme on vakavarainen, mutta siitä huolimatta kaikkea liiketaloudellista tulosta ei kannata jakaa esimerkiksi osinkoina ulos. Yhtiön on varmistettava mahdollisuutensa kehittyä ja kasvaa myös tulevaisuudessa. Lomarenkaalta odotetaan, että se seuraa aikaansa ja tunnistaa tulevaisuuden haasteet. Sen pitää olla valmis kohtaamaan jopa tuntemattomia uhkia ja rohkeasti rakentaa asemansa matkailu ykkösbrändinä. On hienoa nähdä, että vuonna 1967 perustetun organisaation olemassaolo-oikeutus on edelleen sama. Maailma muuttuu, mutta lähinnä työskentelytapoja ja keinojen osalta. Tässä muutoksessa Lomarengas tulee olemaan mukana jopa suunnannäyttäjänä.